Matti Rantasen loistava suoritus. Se päättyy sitten erikoiskokeella 2. Kuvissa näkyvin seurauksin ulosajo. Ja Rantanen keskeyttää ja kyllä auto menee sen verran pahaan kuntoon, että saa nyt nähdä, saadaanko tästä autosta enää kalua perjantaiselle lenkille. Se olisi tietysti Rantaselle tärkeää, kun Lammilla kotikulmillakin ajetaan. Onneksi kuljettajakaksikko on vahingoittumaton. Ja heti perässä tulee sitten Jari Ketomaa. Ketomaakin taktikoi ja hieman hidastaa. Ketomaa rallissa 4. Kutosella tultiin nypyn ylitteen ja vähän oli ongelmia sytytyksen katkon kanssa tuossa aikaisemmin, että varmaan vähän häiritti ajamista sitten, mutta ei se ole mikään selitys, että pikkusen liian lujaa sisään ja siitä leveäksi ja ojaan. Että ei voi mitään, oma virhe ja ei voi kun yrittää selvitä tästä muuten vaan.